Helsingin poliisi on käynnistänyt esitutkinnan tiistaisen paikalliskamppailun nyrkkitappelusta. Kohutun tappelun osapuolina olivat Jokereiden Ryan van den Busch ja IFK:n Pasi Nielikäinen. Molempia epäillään pahoinpitelystä. Varsinaista rikosilmoitusta ei asiasta tehty, vaan poliisi käynnisti itse tutkimukset. Sekä IFK:ssa että Jokereissa ollaan tyrmistyneitä uusimmasta käänteestä. Tämä isojen poikien yhteenotto päätyi monille videonauhoille. Harva uskoi, että niitä kelaillaan seuraavat päivät poliisin monitoreissa. Rikostutkinta alkoi poliisin omasta aloitteesta. Termi syytä epäillä täyttyi kummankin pelaajan kohdalla. Tutkittava rikosnimike on pahoinpitely. Kysymyshän on hyvin klassisesta tämmöisestä pahoinpitelytunnusmerkistössä, eli kaksi miestä lyö toisiaan nyrkillä päähän useita kertoja. Sehän on sinänsä täyttää tunnusmerkistön. Kyseinen tappelu on saanut paljon huomiota ministeriöitä myöten. Huolensa on ilmaissut muun muassa kulttuuriministeri Tanja Saarela. Onko mahdollista, että jokin korkeampi taho on sysännyt tämän tutkinnan liikkeelle? No ei ole mahdollista. Eli asiasta on toki keskusteltu syyttäjäviranomaisten kanssa täällä meillä poliisissa, mutta ulkopuolisia tekijöitä tähän ei liity. SM-liigan toimitusjohtaja Urpo Helkovaara kuuli tutkinnasta puolilta päivin tulosruudulta. Käännän katseita vähän tuonne työnantajien eli seurojen puoleen, että millä tavalla he työntekijöitä ohjeistavat, että mikä on oikein ja mikä on väärin. Jokerit ei halunnut kommentoida julkisesti tutkintaa tai Helkovaaran esittämää vastuukysymystä tänään. IFK:n toimitusjohtaja Pentti Matikainen sen sijaan avasi suunsa. Se varmaan on kysymys myöskin poliittisesta. Ja mä lähettäisin kulttuuriministerille nyt terveisiä, että kannattaisi nyt ihan keskittyä muihin asioihin kuin tämmöiseen pieneen nahisteluun, joka tapahtuu jääkiekkoottelussa suljetussa jäätilassa, missä on erittäin tiukat säännöt, joiden mukaan toimitaan ja siellä ei pääse tapahtuu mitään ylilyöntejä. Esitutkinta jatkuu asianomaisten kuulemisella mahdollisimman pian. Syyttäjälle juttu siirtynee 3 viikon sisällä.